Yleisesti ollaan yksimielisiä siitä, että ihmisen elämän jänneväli sisältyy syntymän ja kuoleman väliseen aikaan. Kuitenkin oli yksi mies tähän maailmaan syntyneistä, jonka elämä ei alkanut hänen syntymässään. Tämä mies eli siellä, missä ei ole tunteja, minuutteja eikä sekunteja. Hän on aina elänyt iankaikkisuudessa lukuun ottamatta sitä lyhyttä ajanjaksoa, jonka hän eli täällä maan päällä. Hänen maallinen elämänsä kesti noin 33 vuotta. Sinä kysyt, kuka oli tämä mies? Miksi hän tuli maailmaan? Tämä mies oli Jeesus Kristus. Raamatussa luemme hänestä nämä Jumalan omat sanat. Tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mielistynyt. Kuinka hän tuli maailmaan? Hän tuli niin kuin muutkin ihmiset. Hän oli syntynyt juuri niin kuin sinä ja minä. Hänen syntymässään oli kuitenkin varsin merkitsevä ero. Hän syntyi neitsyestä, jonka Jumala oli valinnut tähän tarkoitukseen tuomaan hänen poikansa maailmaan. Jeesuksen Kristuksen syntymä oli ihme. Raamattu, joka on Jumalan sana, todistaa, että Jeesus oli siinnyt Pyhästä Hengestä. Tämä merkitsee, että Jumala itse oli suunnitellut elämän luomisen neitsyen kohdussa. Onko tätä vaikea uskoa? Olisiko Jumalalle vaikeampaa luoda elämää neitsyen kohdussa kuin luoda atomi? Alussa Jumala loi kaiken. Hän muodosti ihmisen maan tomusta. Jos näin, hän voi varmasti istuttaa elämän idun neitsyen kohtuun. Raamattu sanoo, että Jeesus syntyi neitsyt Marjasta. Tässä on osa hänen syntymätapaustaan. Silloin Maria sanoi enkelille, kuinka tämä voi tapahtua, kun minä en miehestä mitään tiedä. Ja enkeli vastasi hänelle, Pyhä Henki tulee sinun päällesi, ja korkeimman voima varjoaa sinut. Sen tähden myös se pyhä, mikä sinusta syntyy, pitää kutsuttaman Jumalan pojaksi. Ja hän synnytti esikoisensa ja kapaloi hänet ja pani hänet seimeen, koska heillä ei ollut sijaa majatalossa. Miksi Jeesus tuli tähän maailmaan? On vain yksi syy. Hän tuli, jotta kaikki ihmiset pelastuisivat synnistä. Hätkähdyttääkö tämä tieto sinua? Jos niin, kuuntele huolellisesti näitä Raamatun sanoja, sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka hänen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Sillä ei Jumala lähettänyt poikaansa maailmaan tuomitsemaan maailmaa, vaan sitä varten, että maailma hänen kauttansa pelastuisi. Sitä, joka uskoo Jeesukseen, ei tuomita, mutta joka ei usko, hän on jo tuomittu, koska hän ei ole uskonut Jumalan ainokaisen pojan nimeen. Jeesus Kristus, Jumalan poika, on mies, joka eli ennen kuin hän oli syntynyt. Mitä sinun pitäisi nyt tehdä kuultuasi tästä? Raamattu kertoo sinulle, se sanoo, nämä ovat kirjoitetut, että te uskoisitte, että Jeesus on Kristus, Jumalan poika, ja että teillä uskon kautta olisi elämä hänen nimessänsä. Sillä sydämen uskolla tullaan vanhurskaiksi
ja suun tunnustuksella pelastutaan. Tee, mitä Raamattu sanoo. Koko sydämestäsi usko ja luota Jeesukseen Kristukseen. Rukoile ja tunnusta, että sinä tarvitset häntä vapahtajanasi. Avaa sydämesi ja ota hänet vastaan. Kiitä Jumalaa hänestä, sillä hän on sanonut, joka kuulee minun sanani ja uskoo häneen, joka on minut lähettänyt. Hänellä on iankaikkinen elämä, eikä hän joudu tuomittavaksi, vaan on siirtynyt kuolemasta elämään.